Sulle ei ole ainakaan mielessä kuin Janne. Mitä? Pitäisikö sun mennä puhua sille? En mä tiedä. Ala mennä. No, tarvis tytöt jääsiä. Mä ajattelin kysyä teiltä samaa. Jos sä kirjoitat. Mikä teillä on aiheena? Nettikauppa. No eikä ole. No internetmarkkinointivälineenä. Mut hei, meillähän tässä oikee nettilevityksen asiantuntija. Tänään se markkinointitempaus käsitellään oikein rosikses asti. Vieläks sä oot sitä mieltä, että Lari on hyvä tyyppi? No en todellakaan. Sun kannattaa kertoa Talelle toi kuvio. Jos sä haluat, että se kuittailee sulle koko ajan. Sellaisia jätkiä, jotka on yhtä aikaa hyvännäköisiä ja fiksuja, niin ei ole olemassakaan. Paitsi mä. No, mut mitä iloa siitä on mulle? No, pitäisiköhän sun sit ottaa joku ruma ja kauhea, jos menis paremmin? Ehkä vaan parempi, että mä unohdan kaikki miehet ja pysyn sinkkuna. Ai Jannenkin. Sen nyt varsinkin. Sori. Jos tirkistelee, mä oon varattu. Älä jaksa. Mä olin ihan vaan menossa shoppailemaan. Niin varmaan. Mitä mä treenaan? Siis nyt jo. Eikö sulla vielä tunti? Joo, mut pitää valmistautua. Nähdään huomen. Pidä itses nättinä. Pidä itses nättinä. Oot sä lyönyt päästä jotain kohtaankaan? Tosi tyhmää, kun te kaksitte tuu toimeen. Mulle se on tosi ihana. Joo, no mulle ei. Se on koulun pahin kiusaaja. Mä puhun senkaan. Kyllä se alkaa olemaan sullekin reilu. Mitä te ylipäätään ootte vielä yhdessä? Sunhan piti vaan tehdä Janne mustasukkaseksi. No joo, mut tässä kävi näin. Jippii. Oot sä mun kaveri vai et? No olen. Oot sit onnellinen mun puolesta ja yritä edes sietää Laria. Mä oikeesti välitän siitä. Ei, täällähän tuoksuu hyvältä. Tuli just sopivasti. Käy pöytään. Tulisikohan ne kyyhkyläisetkin syömään? Mä käyn kysyn. Mites ootko sä illalla kotosalla? En. Mulla on Amanda paperihommia. Ai, kuinka kun tulis niin? Jännä matsi telkusta. Suomi, Ruotsi. Hei, onko nuoriso kiinnostunut tulemaan Taalasmaan kisastudioon? Meidän jengi kyl tsiikää sen matsin kimpassa. Onks ne unohtanut sun kämmäilyt? Ei yhtä peliä monta päivää jauhoita. No. Mutta sitten näyttää, että me vietetään kisastudiota kolmestaan. Kiitti, mutta mä menen tyttöjen kanssa leffaan. Aha, no mites Tale? Totta kai mä oon messis. Hyvä. Yhden leholla. Jos hommataan järjettömät mätöt, sipsiä limua. Sovittu.